sahaus meni läpi tekemien muutosten jälkeen hyvin rauhallisesti ottaen. Mutta tässä vaiheessa, kun koko matka oli sahattu, mikäli tässä terässä suhteessa tähän ohjaimeen olisi tuo niin sanottu drifting, eli olisi lähtenyt ohjautumaan sivuun, kuten moni vannesahan käyttäjä on huomannut, että näin tapahtuu. Nyt kun pääsin täysin läpi ja ohitin tämän terän, niin terä ei palautunut takaisin ja tonnepäin se ei tietenkään voinut mennä. Mutta niin nyt kun palautan takaisin, niin näen, että tämän ohjaimen ja terän välinen etäisyys on niin kuin se pitää olla. Ja nyt voin tarkistaa sitten laudan alaosan leveyden. Eli olen sahannut 2/4 kahtia, se on 25 milliä pikkusen alle. Ja ollakseen sellainen saha, mitä toivon, tai säädöt ja asetukset, niin tässä ylhäällä pitäisi olla myöskin sama 25 milliä. Tässä on, se on 25 ja vähän alle. Eli raakasahaukseen ei hassumpi tulos. Tämä on reilu 24 milliä. Ja kummatkin puolet kummassakin kappaleessa ovat identtiset paksuuteen nähden. Joten nyt olen sitten saanut tämän sahan työvalmiiksi. Ja sitten niin, joilla on joku vanha terä, harrastelijakäyttöön tulevat terät ovat yleensä laadultaan aika heikkoja ja ei kannata lähteä viemään halpaa terää terotettavaksi minnekään. Pikemminkin ostaa ulos, mutta sen voi itse terottaa. Hankkii, sanoisinko, ehkä 5 milliä korkeintaan pyörivän terän dremmeliin, sylinterin muotoisen terän. Merkkaa ja katsoo sitten nämä, koska tästä tulee kipinöitä, että puhdistaa kaikesta pölystä pois kaiken pölyn pois, koska sieltä tulee kipinöitä ja ympäriltä myöskin. Ja tällä tremmelillä mennään näiden hampaiden välin taakse. Ja kun se ottaa kiinni, niin vain pyyhkäistään. Terä taakse ja pyyhkäistään, terä taakse ja pyyhkäistään. Niin sillä saa tekohengitystä terälle, että sillä sahaa vielä taas jonkun aikaa. Itselleni on tärkeää tämä nyt on liian leveä, eli tämä on amerikkalaista pähkinäpuuta. Kun trimmaan nämä sivut, kummatkin, niin että käytössä, että tähän väliin tulee tuo 20 senttiä. Tässä tapauksessa minulla on oksa, niin tulen trimmaamaan sen oksan pois. Mutta kun on kalliista puusta kyse, niin sahaan viiluja, riippuen kuinka se jatkojalostaa, viiluja, jotka liimaan yhteen. Ja silloin se sahataan pystyssä kahtia, koska aina en välttämättä tarvitse näin paksua puuta. Tai toisissa töissä niin vannesahalla tulee parempi
voisin käyttää pöytäsirkkeliä niin sahamaan, mutta sillä ei pysty sahamaan enempää kuin 90 milliä. Tässä on amerikkalaista pyökkiä, aika painavaa, ja tarkoituksena on sahata tämä kahtia, niin kuin lautoja. Ja se ei tuolla pöytäsahalla onnistu, mutta kuten näkyy, niin vannesahalla erinomaisesti ja vielä jää tilaa siihen. Tältä erää vannesahan käyttöönotosta tämä